informaatio vaikuttaminen siitä ei puhuttu silloin tällä nimellä, mutta sen avulla pyrkiä kääntämään suomalaisten pää kansandemokratian puolelle. Ja, mut se, se myös mulla tuli tästä kirjasta mieleen, ja sitten kun olin aiemmin lukenut kans Helsingin Sanomien historiaa kirjantaa Loistavat erkot, tai niinku erkoja ja Hesarin historiaa, niin siis myös se, että, et aika tärkeä rooli myös ollut sanomalehdillä, että enemmän nyt tuli taas se, että, että, sanomalehtien rooli on kyllä ollut myös tosi tärkeä. Se on ollut tosi keskeistä, että meillä on ollut sit kuitenkin suhteellisen kirjava lehdistö. Kyllä, laaja ja vapaa. Niin. Erittäin tärkeä pointti, kyllä. Mutta joo, laitetaan käyntiin. Eli tänään meillä on aiheena Repo Radio, Yleisradion historia, monopolista propagandaa. Ja ollaan saanut tänne vieraaksi siis valtiotieteen ja kirjailija Jarmo Viljakainen. Tervetuloa. Kiitoksia. Joo, ja tosiaan kirjan nimi on Reporadio Yleisradion vaaran vuodet. Ja voitaisiin lähteä oikeastaan tästä Yleisradion historiasta ja sitä vähän käymään läpi. Vaikka tuo Reporadion varsinainen aika sijoittuu tuonne 60-luvun loppuun, mutta lähdetään vähän historiaa, niin mistä lähtisit? Lähtisitkö jopa ennen toisen maailmansodan aikaa käymään läpi, jos miettii Yleisradion historiaa Suomessa? No, suora reporadio ei, ei, ihan niin kauas tota, yletty, mutta voi sanoa, että ennen 50-60-lukua yleisradio oli aika hyvin poliittisessa kontrollissa. Siis, että ei, ei oikeastaan päässyt syntymään tämmöistä, joka sitten tapahtui reporadion aikana. Että nimenomaan eduskunnan 40-luvullahan niin kutsuttu Lex jahvetti, Hyväksyttiin ja se merkitsi sitä, että eduskunta sai otteen Yleisrajoista. Yleisrajon hallintoneuvosto nimettiin eduskunnan kautta. Näin ollen niin ei, ei tällaista suoraa kahinointia ollut, kun oikeastaan vasta sitten Hella Vuolioon aika, joka oli sitten radikaali Ylen pääjohtaja joka nimettiin, tota, nimitettiin valvontakomission tota, tahdosta. Ja käytitte termiä vaaravuodet myös näistä? Kyllä. Ja nämähän oli nimenomaan ja myös nämä sodanjälkeiset vuodet. 40. Lauri Ihamäki, hän se, Lauri Hyvämäki, hän on, tota, keksinyt tota, hän on kirjassa, kirjansa nimeltään vaaravuodet, niin tota, hän käsitteli juuri näitä 40 7, 48, 49, näitä 40-luvun lopun vuosia. Ja e, koska poliittista historiaa itsekin olen opiskellut, mä katsoin, että se sopii hyvin tämän kirjan niin tämmöiseksi symboliotsikoksi. Mm, eli toisen maailmansodan jälkeen ja sitten Yleisradio oli hetkellisesti hyvinkin vahvasti kommunistisen, siis just tämän pääjohtajan kautta, niin oliko Tämä jonkinnäköinen, sanoisiko se pakkotoimenpide toisen maailmansodan jälkeen, tai jonkinnäköinen vaatimus jopa Neuvostoliiton suunnalta, vai mihin tämä ajatus perustuu? Et oliko siinä taustalla joku tämän tyylinen ajatus, että nyt kun me yleisradio ää, saatetaan tämmöiseksi neuvostomyönteiseksi tai kommunistisen johdon alle, niin se on jonkinnäköinen turvatakuu tai liennytys ikään kuin idän suuntaan. Joo, silloinhan kaikki oli, oli kontrolloitua. Meillä on maassa valvontakomissio, jota käytännössä Neuvostoliitto ja Andrei Zdanov johti. Vaikka se oli liittoutuneiden periaatteessa, mutta se oli Neuvostoliiton se valvontakomissio. Ja tuota, näin ollen niin pääjohtajan nimittämistä myöten kaikki kuukin tämän valvontakomission kautta. Ja, ja kommunisteillahan oli valtavan suuri valta maan hallituksessa, nyt sitten yleisradiossa. Ja, ja he olivat ihan suoraan niin kuin Neuvostoliiton apureita siinä vaiheessa täällä, että meidän politiikka saadaan mahdollisimman hyvin vastaamaan sitä, mitä Neuvostoliitto haluaa. Eli kyllä, että se ohjaus oli vahvaa ja sitten se muuttui myöskin itseohjaukseksi hyvin paljon että jo ennakoitiin, että mitä hän neuvostoliitto tästä sanoo ja Moskova tästä sanoo, että tehdään nyt oikein. Se oli sitä yya alun tätä myötä karvaan silittämistä Neuvostoliiton etujen mukaan. Mutta kysyit jotain muuta tästä vielä. Liittyy tähän jossain. No niin, ehkä se ajatuksena, että oliko se just tai sinä, että se oli välttämätöntä tehdäkin sen näin vai olisiko siinä ollut muita vaihtoehtoja? Toisin sanoen, että oliko Suomella liikkumavaraa sen suhteen, että vaikkapa Yleisradio olisi lähtenyt huomattavan länsimieliseksi heti siinä? Alkuvaiheessa Auk ei ollut, koska muun muassa mm. perättiin neuvostoliiton miehitystä vielä 40-luvun lopulla. Ennen YYA-sopimuksen Suomesta Ja oli vallankaappaushuvuja ja kaikkea mahdollista täällä ja ne on myöhemmin todettu, että ne oli, oli aiheelliseksi. Että tämmöistä liikehdintää oli. Näin ollen alussa se oli ihan pakko toimia. Että kyllähän Paasikivin päiväkirjoissa on muun muassa, niin sanoo usean paketta, että aika hurjaa aikaa on. Että on pakko myöntyä siihen ja pakko myöntyä Mutta myöhemmin sitten jo voi sanoa, että tässä taistelulaisaikana ja aikana, niin sitten alkoi olla jo tämmöistä poliittista pisteidenkeruuta täällä kotimaassa, että tehtiin niin kuin oletettiin, että Moskovassa halutaan, vaikkei siellä haluttukaan. Että tutkijoiden ja muun mm. muassa, mä oon haastatellut tämmöistä Moskovan suurlähettilästä, Alholmia, niin hän sanoi, että neuvostoliittolaisethan nauruskelivat sille, niin kun, jos me voitaisiin sanoa että tänä aikana, voidaan sanoa nuoleskelulle, että suomalaiset meni liian pitkällisiin ansaitakseen poliittisia pisteitä kotimaassa. Se oli vähän, vähän tämmöistä niin. aikaa siinä suhteessa. Niin, eli siitä tehtiin tämmöinen jonkinnäköinen muka tavoittelemisarvoinen ihanne, johon pyrittiin. Joo, ja sitten no, iskusana oli tämmöinen, kun tota, jos, jos äh, niin äh, puolueellisuuspiirit tai lehdet puhuivat jotakin vähänkään kriittistä neuvostoliitosta, niin sitten keksittiin tämmöinen termi kuin neuvostovastainen. Eli sitten kun saan tarpeeksi monta kertaa poliitikkokin tämmöisen leiman kuin neuvostovastainen, niin hänen huolansa alkoi olla aika vaikeassa vaiheessa. Mutta myös lehtimiehiä, kulttuurityöntekijöitä ja kaikki, jotka julkisuudessa toimivat, niin leimattiin helposti. Siis vasemmiston taholta ja neuvostoliiton itselliseltä taholta. Jep. Ja yksi, mikä mua kiinnosti tuossa kirjassa, oli myös tämä television historia. Ja tänä päivänä, tai niin, oikeastaan tajus sen, että kuinka lyhyt, naurettavankin lyhyt Suomessa on tämmöisen yksityisen kaupallisen audiovisuaalisen median historia. Ja tuolla oli sitten kuitenkin semmoinen lyhyehköksi jäänyt jakso 50-luvun lopulta. Mikä se tarkka vuosi olikaan, kun tämä TES-visio aloitti? 55, 64. Joo. Siinä Niin siinä aloitti totta. Ja eikö se mennyt nimenomaan näin päin, että tämä TES-visio, joka siis oli tämä yksityinen tv kanava niin he perusti tämän TV-toiminnan siis aikaisemmin kuin Yleisradio S tai ikään kuin television mahdollisuuksia. Joo, se oli Teekkarin TV-kerho Otaniemessä. Tai se on taas olla täällä teksissä, korkeakoulussa. Tämä on Helsingin niin he kehittivät sitten jenkeistä ja saivat tietoa televisiosta ja kehittivät sitten laitteita ja aloittivat lähetystoiminnan. Silloinhan, niin kuin muuta, ei myöhemminkään meidän radiolainsäädäntö ei, ei edellyttänyt monopolia. Valtioneuvosto olisi koska tahansa voinut myöntää toimilupia, mutta poliittisesti tarkoituksenmukaiseksi katsottiin, että me ei niin tehdä. Ja sitten tämä on Teekkarin televisiokerho, niin se sitten ainakin kirjasin mukaan niin hyvin nopeasti aiheutti poliittisella suunnalla voimakastakin tämmöistä vasta toisin sanoen ruvettiin pohtimaan, että kuinka saadaan turvattua tämä yleisradion monopoli, että eihän meillä voi olla tämmöistä kaupallista televisiokanavaa, että se näyttää liikaa mainoksia ja ei ole kontrollissa tämä tiedotus, kansallinen tiedotus tämän jälkeen enää, että siellä vapaasti pääsee juuri. kontrolloimattomia mielipiteitä. Ja siinä oli aika härskeäkin juttuja. Että ja si silloin sit tosiaan tämä MTV, eli silloin ne mainosti, TV hän toimi Ylen alla, eli Yle myöhemmin eikö näin? Joo, ja tuota, MTV hän toimi 90-luvun alkuun saakka yleisarjon toimiluvan kautta. Eli sillä ei ollut omaa toimilupaa. Näin ollen se oli tämmöinen renki ja käänpoika, niin kuin vastustajat tota, No käin poika kuvaa hyvin, että se on yleensä organisaatiossa paha kaupallinen länsimaista propagandaa lähettävä yhtiö. Mutta samaan aikaan toi voin nähdä myös niin päin, että meillä on ikään kuin ylen alaisena äh, kaupallista mainosaikaamme yhtiö, joka sitten taas torppaa aidosti yksityisten tulla markkinoille. Ja sitähän oli myös tuossa 60-luvun alu, alussa, tätä kirjassa kerroit just, että pyrittiin torppaa se, että Tesvisio ei saisi mainostajia sillä, myytiin vaikka halvemmalla tähän liittyy se, että, että MTV perustettiin 50-luvulla myös. Ensin oli Tesvisio, sitten tuli tuota, Yle TV-lähetyksensä vähän myöhemmin, koelähetykset. TV, Suomen televisio se oli nimessä. Ja samoihin aikoihin MTV ryhtyi Ylen sisällä harjoittamaan ohjelmatoimintaa ja myös myymään mainontaa. Ja sitten nähtiin, että tämä Maikkarin niin laajentaminen on yksi hyvä tapa nitistää tämä Tesvisio ja kilpailija. Ja tavallaan saada ne mainosmarkat, joita MTV keräsi osa siitä tämmöisen kanavan vuoksi sitten yleisradiolla. Ja nämä liittyy näitä. näin, että tietyllä tavalla MTVn MTV-menestys sitten aiheutti -visio kuistumisen. Ja sittenhän se yhdistettiin, tai Yle, yle otti sen tota, omistukseensa, Mm. Kävit tuossa läpi, että tait, nämä eri viestintäteoriat, eli liberalistinen olisi toinen, missä just tämmöinen yksilöiden vapaus viestiä keskenään on mm -hmm. keskiössä, ja sitten toinen on enemmän tämmöinen marksistinen tai kollektivistinen, jossa pyritään Ajattelen, mä ajattelen, että jotain yhteiskunnan kokonaisetua, niin oliko Suomessa, tai jos oikeastaan katsoisi koko tätä Suomen historiaa, niin näkisikö se, että mistä, mihin asti meillä on ollut tämä enemmän marxismiin painottuva viestintäteoria, tai onko se ikinä murtunut tähän, tähänkään päivään mennessä mielestäsi? Ei, puhutaan tietenkin radiotoimistosta. Niin, tuota, tähän pitää tähänkin pitää laittaa jo heti se tota, kommentti, että onneksi meillä oli vapaa sanomalehdistö, Ja aika laaja Niin, tota, että tämä sanan, sananvapaus hallitsi, valitsi sitä kautta. Mutta että e, ei meillä suoraan marksistinen teoria päässyt läpi mediassa, lehdistössä, ei muuta kuin kommunistien ja, ja tota, osittain sosiaalidemokraattien lehdistössä. Mutta mutta sitten TV-puolella, niin kahden uudestakin kumppani Tampereen yliopistossa tota niin, olivat yleensä ja niin revon, no sitten kun tullaan siihen revon aikaan, niin neuvonantajia ja, ja tota, sitä kautta tämä marksilainen vaikutus tuli. Ja no, ehkä se on tässä joku muistaa niin sitten elinkeinoelämän tuella ja taloudellinen tiedotustoimisto oli siinä myös muun muassa. Niin Helsingin yliopistoon saatiin lahjoitusvirkana Osmo Avion professuuri. Ja sehän perustettiin sitten. No, tämä liittyy tavallaan tähän kysymykseen tietenkin. Saatiin vastapaino viestinnän tutkimukselle Helsingin Tampereen yliopistoa vastaan. Ja tätä tsemppiähän se oli sitten ihan ihan, eihän uudestaan kuin tähän päivään mennessä peruuttanut mistään näistä, näistä tota, opeistaan. Mutta se vi vi viion tulokuvioihin ja Helsingin yliopiston viestinnän tutkimuksen alkaminen, niin sehän tasotti näitä kunnuksia. Eli vastaus niin vielä uudelleen, että ei voi sanoa, että meillä oli mitään hyvin dominoivaa marxilaista vaikutusta mediassa, ei edes yhdessä radiassa. Mutta kovaa yritystä oli koko ajan ja paljon, paljon oli sitten, niin reporajan aikana, tietenkin erityisesti ohjelmatoimintaa. Siellähän TV-teatteri luki kommunistista manifestia ja, ja tota, siellä oli ihan tämmöisiä puhtaan poliittisia, te, te, tehtiin tota, tässä kirjassa on niitä esimerkkejä, tehtiin tota, näytelmiä, kuinka, kuinka tota valtakaavataan ja tehdään Et Se oli ihan tämmöistä avointa. Mutta se pysyy aisoissa. Ja... Tässä on koko ajan, nyt on, Hesarissa oli vähän aikaa sitten tämmöinen tavallaan uutena asiana, mutta sehän on ollut tiedossa monissa tutkimuksissa, että, että äh, talouselämän vaikka tämmöinen suomalaisen yhteiskunnan tuki niminen tota, niin firma ja vastaavat muut, niin hyvinkin järjestyneesti niin tota, ja muun muassa toimittajien rekrytointia yhdessä jo eri puolilla. Eli tota, siellä oli Taustoja tutkittiin ihan supoa myötä, et, et olisi vastavoimia, Tuli tarkoitus on Jonkinnäköinen ehkä hybridi näistä kahdesta, jos miettii vielä sitä teoriaperinnettä ja sitten Suomen tilannetta, niin et on ollut jonkinnäköinen välimuoto näistä. Sitä näinhän no, voi sanoa, kyllä. Ja tähän siis näkyy tänäkin... Hy liittyy muutakin tähän keskusteluun, mutta palataan siihen myöhemmin sitten. Joo. Mutta siis tuli vaan mieleen, että tähän näkyy siis tänäkin päivänä, että kun itsekin on tässä haastatellut vaikka tämän päivän kansanedustajia, ja nyt kun viime vuosina on ollut nämä turvallisuuspoliittiset kysymykset hyvin vahvasti läsnä meidän poliittisessa keskustelussa, niin siis sekä vasemmalta että oikealta laidalta sanotaan tätä ihan samaa viestiä, että Suomen sisäisesti me voidaan täällä olla eri mieltä, mutta sitten kun lähdetään ikään kuin ulko, puolisille areenoille, niin meidän täytyy olla yhtenäinen, mm. eli meillä ei voi olla ristiriitaista viestiä. Ja tähän erooo joistain jo. muista maista. No esimerkkinä tietenkin tulee Yhdysvallat mieleen. Et aika moni, musta tuntuu, joka seuraa politiikkaa jollain tasolla, on tavallaan, ja kun puhutaan Yhdysvalloista, niin heti ensimmäisenä tulee mieleen, että siellä siellähän on demokraatti ja republikaanit, jotka on ihan eri mieltä asioista. Mm. Ja okei, voi sanoa, että Yhdysvallat on suurvalta, ja niiden ei ehkä tarvikkaan ulkopoliittisen, tai niin ulkopolitiikan nimissä jotenkin paketoida sitä omaa sisäistä keskusteluaan, koska heillä on sitten taas taloudellinen ja poliittinen ja sotilainen valta niin massiivinen, että he ikään kuin voi näyttää koko maailmalle sen suutensa, mutta sitten tämmöisissä pienemmissä valtioissa, kuten Suomi, niin niin mä yritän saada tästä jonkun kysymyksen kasaan, että kun, miten, miten sä näet, että siis tämä meidän ulkopoliittinen asema, ja kun sehän liittyy myös tuohon aikaan, että tämä kylmän sodan asetelma ja muu, mm -hmm. niin sen merkitys nimenomaan tässä, tässä sitten, että meillä valikoitu tämmöinen linja, vaikka nyt jos tuo on aika 65 ja siitä muutama vuosi eteenpäin, oliko sinne 70 radiovalaheasti, ottaa vaikka sen se, Joo niin se, että pyrittiin kitkemään näitä muita mielipiteitä pois sitten esimerkiksi yleisöiden toiminnasta, kun se on tavallaan tapaus esimerkkinä tästä. Mm. Kyllä, pyrittiin tietenkin. Ja, ja, ja. Yleissähän oli niin kuin muutama toimitus, jotka oli ihan avainasemassa. Uutistoimitus ja, ja tuota, teatteritoimitus, jossa pyrittiin tekemään tätä poliittista työtä. Mutta että, no miksi se kulttuuripuolella yleisemmin. Mutta että kuitenkin, kun Yle oli jo silloin Reporin aikaa ollut pitkään parlamentaarissa valvonnassa, juuri tämän tota, 40-luvun tämän, tämän, lain myötä, jossa tämä alistettiin eduskunnan, tämä valtioyhtiö, niin, niin tota, tai valvonta, niin näin ollen se vaikutti siten, että mitään hurja ylilöntejä ei kovin pitkään voinut tapahtua. Yksittäisiä ohjelmia oli. Kaikenlaista orkokkikabareita ja muuta, josta tuli sitten kohu. <coughs> ja mä olin itsekin MTV-aikana niin yleisöiden ohjelmanavustossa ja koordinaatiotoimikunnassa, jossa siis kahden TV-kanavan, koska MTV ei ollut vielä oma kanava, siellä synkattiin ohjelmia niin, että, että tota, lähinnä Yle että heidän hyvien ohjelmiensa tota, rinnalla ei ollut mitään hyviä vihjeohjelmia MTV ja toisella kanavalla. Mutta tämmöinen koordinaatiotoiminta oli muun muassa käynnissä, että haluan sanoa sitä, että nämä toimikunnat, jotka olivat siis poliittisia, ja siellä oli yhtiöiden edustajia MTV Yle, niin pitivät myös huolta ja meteliä lehdistössä siitä, että jos ohjelmat myös tapahtuu jotain ylityöntöjä. Tässä tullaan siihen lehdistön rooliin, että ei yleensä voitu huserata miten vaan, koska lehdet seurasi ohjelmia niin tekemistä ja toimittajia. Eli vartijat valvoivat vartijoita, voisi sanoa siis. Lehtien toimittajat valvoivat yhden vielä tuosta äskeiseen palaten, niin siis niin, eli se ajatus siitä, että tietty realismi sen suhteen, että yksilö, yksilöiden välinen vapaa viestintä ja tämä liberalistinen näkemys ja sitten samaan aikaan se todellisuus, että ulkopolitiikassa Suomi on kuitenkin suht pieni pelaaja ja luultavasti se tulee varmaan jatkossakin leimaamaan meidän tätä media- ja viestintä mm. ja journalismiteollisuutta, että Nämä kaksi, kaksi ikään kuin rinnakkaista maailma ja niiden yhteensovittaminen. Et meillä kuitenkin sit taas tämä kansallinen etu ja meidän esimerkiksi ä, turvallisuuskysymykset saattaa vaatia jonkun verran just sitä, että me pystytään muodostamaan yhteisiä totuuksia, mm -hmm. yhteisiä näkemyksiä, joita me sitten esitetään taas ulospäin. Ja sitten jos tämä meidän, vaikka me sisäisesti oltaisiin tosi hajanaisiakin ja sallittaisiin valtavasti erilaisia mielipiteitä, mikä varmaan semmoinen, mitä lähes kaikki toivoo, mm -hmm. niin sitten, että jotta niistä saadaan muodostettua kuitenkin jonkinnäköinen aina konsensus, mikä sitten me estetään ulospäin, niin se lienee kuitenkin Suomen edun mukaista. Tämä tasapaino on näiden kahden asian ikään kuin välillä. Joo, kyllä. Tota... No ehkä tämä näkee hyvin tässä, kun Suomi otettiin NATOon, pääsi NATOon, ja tota, miten ihan jo sen prosessin aikana ja heti nyt nämä kuukaudet sen jälkeen niin jos katsoo meidän valtamediaa ja pienempiäkin maakuntalehtiä, tota, niin on tapahtunut tätä, mitä sanoit, että, että on lähdetty Suomen edusta yhtenäisestä mielipiteestä meidän turvallisuuspolitiikkaan ja, ja kansainvälisiin suhteisiin. Eli ei, ei juurikaan ole ollut mitään tämmöisiä eh, toisen ajattelijoita tässä, eikä medioita. Että kyllä tämä tavallaan se on siirtynyt niin kuin siitä YYA-ajasta ja neuvostoliiton huomioimisesta. Nyt sitten läntisten liittolaisten huomioimiseen ja, ja Suomen elunvahtimiseen. vahtimiseen. Kun ei sitä voi kuvitellakaan, että meillä olisi useita eri ulkopoli, ulkopolitiikkoja, siis eri linjoja. Ja näin ollen, mun mielestä Suomen media on pärjännyt tässä muodoksessa aika hyvin että tämän kuluvan vuoden aikana. Että sitten yksittäiset puolueet, henkilöt voivat ottaa mitä vaan kantoja ja järjestää mielenosoituksia. Ja sehän kuuluu asiaan, että eri, eri, äänet tulee kuuluiksi. Tässä varmaan jopa etu on ollut se, että meidän kieli on ollut verrattain pieni ja hankalasti ymmärrettävä muualla. Että on mm -hmm. meidän sisäiset ristiriitaisuudet ei välttämättä ole niin herkästi levinnyt ulkomaille, mitä ehkä... Se on ihan totta. Joo. Muuten saattaa. tietysti tulevaisuudessa ei tiedä tuon osalta, että jos vaikka, tai kun kielen kääntäminen ja muu helpottuu valtavasti, siis tietokoneiden mm. keinojen tekoälyn myötä ja muuta. Mutta voisi sitten palata itse asiassa ihan tuohon Reporadioon, nyt käydä ne, ne vuodet nyt tässä, kun se on kuitenkin tämän jakson se, voisiko sanoa tapausesimerkki, niin Eino Repo oli siis tämä Yleisradion pääjohtaja, josta tämä nimi Reporadiokin tulee. Ja mm. Hän oli Kekkosen mies, niin jos vielä kävisi sen läpi, että miten tämä Repo päätyi Yleisradion johtoon ja miksi? Repo oli tämmöinen ihan kohtalaisen tunnettu kulttuurihenkilö. Ja tuota, hän oli keskustalainen maalaisliittolainen alun perin. Yle väärin niin papin poika. Ja periaatteessa tämmöinen agrari tausta. Mutta että sitten, sitten hän niin kuin kulttuuripiirien kautta ja politiikan kautta hän tuli tuntemaan myös Kekkosen ja, ja Virulaisen ja kumppanit, jotka silloin vaikuttivat politiikassa. Niin käytännössä näin se on, to, on todistettu ihan useissa tutkimuksissa ja, ja haastatteluissa, että sitten Kekkonen halusi tämmöisen täysin sitoutumattoman, joka kuitenkin oli näin ulkopoliittisesti tota, puhdas. Ei ollut mitään mokia eikä muuta, nuori, nuori mies. Hän käytännössä ilmoitti siis keskustapuolueen, maalaisliitto keskustapuolueen, niin, niin tota, hallintoneuvoston jäsenille ja, ja, ja tota, yleensä että tämä on nyt presidentin suosikki ylempää ja, tota, antoi määräyksenkin, että tota, kaverit hoitaa sen. Ja niin se hoidettiin. Että hänestä tuli, niin kuin mä tässä kirjassakin tota, niin presidentin käskystä yleensä on pääjohtaja. Miten sä tullut, että mik, miksi Kekkonen halusi juuri hänet tai mikä ajatus siinä oli taustalla? No, Kekkonen itse oli keskustalainen, maalaisliitto keskustalainen. Ja tota, vaikka siirtyi sitten tämän reporadion kaudella niin aika, aika, voimakkaasti sitten vasemman mielipiteissäänkin. Ja, niin sen näki vaikka sitten Linnan kutsujen vieraslistoista, että siitä tuli, tuli vasemmistolaista kulttuuri väkeä hyvin voimakkaasti. Niin kuin tässä taitaa olla haastattelun, ja muistatko, että tämä Pertti Salolainen kertoo, joka pääsi siis eduskuntaan 70, niin kuin ja ja Hän sanoi, että Kekkonen piti rinnan kutsujaan ja kutsui sinne sitten näitä poliittisia suosikkeja, just mitä Neuvostoliitokin katsoi, hyvällä. Niin, niin tota, totesi, että kuvittele, jumalauta, meitä ei kutsuttu kertaakaan, siis kokoomuksen tätä nuorempaa sakkeja. Kuvastaa, että se oli, oli tota, niin, Eli hän halusi tämän Re revon rakentaa tämmöiseksi, niin mä olen ymmärtänyt, kun repo itsekin omissa lausunnoissaan todella, että, hiljalleen hän siirtyy lähemmäksi SKDL, joka oli siis vasemmistoliiton edeltäjä. Että tota, se oli yhteistä peliä ja, ja, ja molemmathan oli sitten myöhemmin, se on todettu, niin tämmöisiä neuvostoliiton vaikuttaja Kekkonenhan oli sitten tunnetusti suhteita KGBn kautta ja, ja Repo oli tämmöinen, on määritelty operatiivinen kontakti, että kävi, kävi neuvostoliitossa usein ja otti huomioon toimimuksia ohjelmatoiminnan osalta. Muassa, tai ketä henkilöitä pitäisi olla. Näin se pyöri. Ja oliko se siis näin, että tämä Revo tukena, tai sitä tuki siis tämä keskustan kekkoslainen linja, tai koolin ja termiä taisi käyttää tuossa. Ja sitten sosiaalidemokraateista osaa ja sitten just kommunistit ja vasemmista. Kyllä. Ja ei, ei, siinä tota... Mä en muista sitä äänten jakautua, vaan se oli aika yksimielinen se Kekkonen, tuo tuo sitten alun perin. Ja kokoomus ei ollut siinä alussa ihan hereillä vielä, mitä tässä on tapahtumassa? Ei, tavallaan kokoomus oli kyllä, sivuraiteella, en että vaikka olisi ollut niin se ei olisi niin paljon vaikuttaa. Hmm. No miten tämä sitten konkreettisesti alkoi näkymään yleisradion toiminnassa, kun Eino Reposti tuli sinne johtoon, niin vaikka tämä ohjelmapolitiikka, niin millaisia konkreettisia muutoksia siellä tapahtui yleisradion ohjelmistossa? Siinähän, tota... <köhön> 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 tämä Nordenstern ja Petti Hemanus ja Karli Nordenstern ja kumppanit siis viestinnän ihmisiä, jotka olivat Nordenstern enemmän ja Hemanus vähemmän, niin äärivaisemmalla Kallellaan, niin tota, hehän rakensivat niin kutsutun informatiivisen ohjelmapolitiikan, joka oli siis tämmöinen doktriini sitten yleensä. Ja se piti sisällään sen, että, että vihde, ja kaikki länsimainen elokuvatuotanto on bad ja sitten osallistuva kotimainen ajankohtaisohjelma on monesti good ja tota, niin kuin Ja täältä aluksi oli tarkoitus, että Yle lähtee mukaan niin kuin eurooppalaiseen TV-toiminnan uudistamiseen. Otettiin malleja BBCistä paljon ja, muista, muista maista. Ja näin tehtiinkin, että tapahtui ihan hyviäkin asioita. Mutta, mutta tuota, sitten siinä ohella lähti liikkeelle tämä, että Repo salli, että yleensä palkastiin yhä enemmän näitä radikaalimpia toimittajia. Ja, ja nä, näin ollen niin tota, se toimittajakunta muuttui ja samalla muuttui sitten voimapolitiikka tähän informatiiviseen suuntaan. Jossa vaikka sitten saattoi TV-teatteri lukea kommunistista manifestia. Että se tapahtui vähintään, mutta sitten aika voimakkaasti lopulta, kun oli pari vuotta ollut, ollut tota ruodissa, Että äh, hän ei itse... Konkreettisesti lähteiden mukaan puuttuu mitenkään voimakkaasti siihen, että mitä, mitä saa tehdä, mitä ei saa tehdä. Sekkonen jopa huomautti jossain vaiheessa. Siinä, va Siinä vaiheessa viimeistään, kun häntä sitten hankittiin pois pääjohtajan paikalta, tai haluttiin erottaa. Et Jotenkin niin, että olet ottanut kaksi askelta sen sijaan, että yksi olisi riittänyt tässä muuhun <coughs> uudistamisessa. Aivan. Luuletko että oli Kekkoselta puhtaasti pragmaattista ja siis vaan sitä, että pyrittiin turvaamaan viime kädessä Suomen edut, eli pitää Neuvostoliitto sen verran tyytyväisenä, mutta kuitenkaan ei sitten mennä siinä yli, että, että Neuvostoliitolle kuitenkaan sitten niin paljon valtaa, että olisi ollut Suomea itsenäisyys lopullisesti horjumassa. Mutta näet sä, että tämä oli just tämmöistä tasapainottelupolitiikan yksi osa, että yleisradio si siirrettiin hetkeksi vähän vasemmistolaisemmaksi, mutta ei kuitenkaan liian, että siinä oli semmoinen joku tasapainottelu. Joo, me ehkä se ka myös Kekkosen käsistä tämä eh, äh, yleisradion radikalisoituminen. Ja tota, se revon erot, erottaminen tuli, erottaminen, erottaminen, tuli yllätyksenä Kekkosellekin. Hän oli muistaakseni jossain hiihtoretkellä Lapissa ja, tai jossain matkalla. Ja tota, oli pahoillaan kovasti, kun siis lopulta tapahtui näin. Ja se merkitsi sitä, että yleensä jo hallintoneuvostossa oli tullut sitten kokoomuksen ja RKP ja kumppanien puolelle oli tullut myöskin keskustan edustajia. Marjatta Väänänen kuului se vanha oikeisto-keskustalainen Niin, että, että, meni vähän pitkälle, mutta oli osa sitä, niin kuin kysyi, niin tätä mielestäni tätä lennyttävää suhtautumista. Ja sehän näkyy monissa muissakin asioissa tietenkin, kansainvälisissä suhteissa. Että tota, milloin mennään EEC ja milloin, milloin tota, Pohjoismaiden neuvostoon ja niin edelleen aikaisemmin. <coughs> Joo, kyllä, mutta että se ei ollut hallinnassa. Ja, ja se kriittinen, siinä kriittiseksi sen teki sitten 60-luvun lopulla se, että että tuolta oli eduskuntavaalit 70. Ja niitähän, muun mm. muassa kokoomuksen piirissähän, niitä, tuota, sitä radion sekavaa tilannetta käytettiin hyväksi ja tuota, puhuttiin radiovaaleista. Eli haluatteko tällaisen ohjelmatoiminnan jatkuvan vai haluatteko, että otetaan uusi, uusi asento. Niin siinähän sitten, mä sanonkin täällä se on sitä pamfletin omasta, mutta osittain kyllä, mitä enemmän mä tätä aikoinaan tutkin ja olen katsonut myöhemmin näitä lähteitä, niin kyllähän tämä on aika pitkä, kun kysyi sitä, että oliko tämä tarkoituksellista. Että, mm. niin se, se, oli kyllä, mutta se menisi vähän liian pitkälle. Ja jos 70 vaaleissa ei olisi kokoomus ja, ja SMP Suomen maaseudun puolella, voittaneet eduskunnasta, tuli silloin orkeistoelämistä. Siis ei, silloin sanottiin ei sosialisti, Niin, tota, niin ei tiedä miten olisi mennyt sitten ylän osalta eteenpäin, koska sehän toimii niin, että hallinto hallintoneuvosto ja ohjelmaneuvosto, että menee aina poliittisten voimasuhteiden sitten tämä ylen hallinto. Ja se olisi jatkunut tämä, tämä tuota, Reporadion kausi sitten. Repohan siirtyi radion johtajaksi sitten, kun hänet pistettiin pääjohtajan paikalta pois. Missä vaiheessa tämä muuttui? Koska kyllähän, siis nykyään hän ei hän poliitikoilla mitään valta yle ohjelmistoa. Tai ainakin näin, näin, on se, mikä on se ja julki Periaatteessa ei. Mutta? Mutta kyllä eduskunta voi vahtia ja tota, ottaa kantaa asioihin. Mut mutta ei, siis... ei, ole mitään tämmöistä niin kuin, tehkää tästä ja tehkää tästä juttuja. Sen sijaan voidaan puhua, se on eri asia kokonaan, mutta agendajournalismista, mutta sä olet kysymässä jotain muuta. Niin siis se, onko tuossa tullut välissä joku konkreettinen lakimuutos tai muu, koska, tai mainitsit tämän ohjelmaneuvostosanan, mm. sitä ei taida enää olla. Ei, on vain johtokunta, niin. Joo, joka sitten hoitelee. Ja sitten on se poli Kansanedustajat muodostaa hallintoneuvoston. Sitten on vielä hallitus sen alla, jos hallituksen puheenjohtaja tällä hetkellä taitaa olla Matti Apunen mm, esimerkiksi. Tapaa, joo. Joo. Ja sitten on vielä Ylen operatiivinen johto. Eli siinä on kolme porrasta. Kyllä. Se on aika, ja tämähän on sama on muissakin näissä julkisissa esimerkiksi sitra veikkauksesta tai taas mallittu hallintoneuvosto. Mm, on. Eikun näin, että tämä on sellainen tapa. Joo, se on ihan, ihan, ihan hyvä. Eli, tota... Moniportainen ei poliitikkojen pidä tuolla lähempänä ollakaan tätä ohjelmatyötä. Tosin, siinä on paljon vahtimista tänä päivänäkin. mutta siitä voidaan puhua sitten erikseen. Pysytään mielessä tässä repolaan. Joo, pysytään vielä. On. vielä tuota, siinä, ää, niin siis on tuossa Reporadio ajassa ja muutenkin, kun sit on haastellut esimerkiksi nää, tästä taistelaisuudesta aikaisemmin, niin se mikä minua just vähän hämää tuossa, niin on se mielenkiintoinen seikka, että koska sitten jos menee taistelaisilta kysymään tai kommunisteilta, niin vaikka tässä Reporadion kontekstissa oli ikään kuin samassa veneessä Kekkosen kanssa, molemmat oli tämän Reporadion ajatuksen takana ja mm. siis takana ja muuta. Sitten jos kommunisteilta menee kysymään, niin he taas, ja etenkin nämä vallankumoukselliset eli taistolaiset, niin heillä se ajatus nimenomaan, että syrjäytetään tämä olemassa oleva valta, eliitti. Ja tuodaan Moskova tänne Suomeen. Mm. Eli... No, joo, tää, tämä on niin ottaen tämä se tai tavoite. Mutta siinä, on jänn... jännä sellainen paradoksi, koska samaan aikaan he olivat vaikuttamassa nimenomaan tässä vallan ytimessä. Et yleisradiokin voi sanoa, että se on ihan vallan ydintä, jos sä pääset yleisradio-ohjelmiston monopoliasemasta aivan vain yleisradio ohjelmiston mm. vaikuttaa ja OT no. hallituksessa ja näin SKDL. Niin sitten, samaan aikaan sä oot siellä vallan ytimessä, mutta sitten sä ikään kuin haudot vallankumousta. Nyt tässä on mm -hmm. jännä semmoinen paradoksi. Joo, aikoinaan tota, muista kaukaa nuoruudesta vaalikeskustelua ensimmäisenä yleisarjolla, niin tota, siellä tuo, ettei ollut sitten nuori Harri Holker, joka sanoi, että <coughs> Suomi on ihmeellinen maa, että meillä on täällä demokratia, mutta... <köhön> <köhön> Suomi oli... <köhön> <toi>. <köhön> Joo, ha ha Harri Holkeri muistaakseni aikoinaan sanoi, että Suomi on ihmeellinen maa, että meillä on täällä tota demokratia, mutta meillä on puolue, joka kannattaa demokratian kaatamista. Se oli vielä silloin, kun kommunistilla oli puolueohjelmassa, siis tämä yhteiskuntajärjestelmä mm. muutos. Niin, Viitaten siihen, mitä sanoit, että tämä on ollut, ja onhan tänä päivänäkin meillä aika hyvä tasolla vapaus. Kyllä tämä saa huudella mistä vaan mennään. Mm. Ja sitten jos Kekkosen näkökulmaa yrittää miettiä, niin se järkevä selitys, minkä mä tuolle keksin, on just se, että sitten jos kommunistit olisi jätetty täysin oppositioon, niin se vaan riski, että ne olisi kasvanut sitten liian isoksi. Että ikään kuin mm. ottamalla ne mukaan hallitukseen. Vähän samanlaista retoriikkaa kuin nykyään puhutaan, että no, ne otetaan perussuomalaiset hallitukseen, niin siellä heidän Mm. joku radikalisoituminen tasaantuu tai näin. Niin, et si ikään kuin syödään se oppositio sillä, että aletaankin tekee yhteistyötä jossain määrin ja jonkun verran. Ei tietenkään no. siinä on just se riski, että tuleeko se kaksi askelta, kun piti ottaa vain yksi. Niin. Joo, ennen oli semmoinen, tämä onkin poliittisessa historiassa semmoinen termi kuin ministerisosialismi. Eli SDPkin ja erityisesti tota, kommunistit ovat miettineet, että mennäkö hallitukseen vai ei, koska sehän on olemassa olevan järjestelmän tunnusta, siis demokraattisen yhteiskunnan, jos menee hallitukseen. Jep. Hmm. Ja sitten no vaikka tulopolitiikan alueella, sittenhän siellä, siellä taas vasemmista tuohon aikaan luotiin näitä rakenteita, niin jakautunut aika vahvasti, että just taistelijat Tätä, mutta sitten siihen taas iso osa, siis sosiaalidemokraatit esimerkiksi oli taas just vahvasti luomassa. Et siinä sitten taas vasemmistossa se mm kuin ehkä erkani. vaikka ne tässä Reporadion kontekstissa olisi ollut sitten niin molemmat siellä vaikuttamassa. Niin, niin ja silloin kun puhuttiin vaaran vuosista, niin 40-luvun lopulla, niin silloinhan tota kommunistiset, kommunistiset, ammattiosastot eri puolilla, telakoilla ja muualla, niin koko ajan lietsoivat lakkoja, mm. että olisi ollut mahdollisimman levotonta, mahdollista vallankaappausta ajatellen. näitä huuhuja olisi kyllä, mutta ei se sitten tapahtunut onneksi. Kuinka hyvin sun tulkinnan mukaan reporadio aikana tämä niiden syöttämä vasemmista propaganda meni sitten läpi ihmisiä? Vai kuinka paljon sitten suomalaiset ikään kuin osasi nähdä sen ohitse, että tämä on nyt vaan hyvinkin värittynyttä, mitä täältä tulee? Öö, vaalitulos 70. Ehkä osoitti sen, että näkivät ne, jotka halusivat näkeä, nähdä sen. Eli, tota, eli voimasuhteet eduskunnassa muuttuivat että oikeastaan eduksi. Eli ei se mennyt täysin läpi. Ja yleensähän se on vanha juttu, että vaaliohjelmia katsoissa, niin kun me katsotaan suurta vaalikeskustelua, niin sehän yleensä vahvistaa meidän omia poliittisia mielipiteitä. Harvoin ihmiset jonkun vaalikeskustelun pohjalta vaihtaa puolueet. Vaan jo, enemmän me ollaan sitä mieltä, että kyllä puhuu hyvin taas. Niin kannattaa sitä omaansa tavallaan. Niin. Joo. Mitä tekijöitä näkisit, sit, että oli turvaamassa, että just se ei mennyt läpi se propaganda ihan sellaisena, että mikä esimerkiksi oli just tämän sanomalehdistön rooli siinä? Ehdottomasti tärkeää, että se ymmärretti, että yleisö toimii monopolina ja siellä vaan muutamat ohjelmapäälliköt ja toimituspäälliköt valvoista, mitä tehdään. Että voi, sieltä voi kuulla mitä vaan, mutta lehdistö mielellään seurasi sitä ja kommentoi. Ja meillä oli siihen aikaan mitä vieläkin kaipaa kovasti, oikein kunnon lehdistä Siis että mäkin aikoina olin yleensä jo lukemassa katsauksia, jossa tota, oli kansanuutiset sitä ja Uusi Suomi tätä ja maaseudun tulevaisuus tätä. Ja oli niin kuin kuusi, kahdeksan eri puolueen lehden mielipide. Niin sehän oli hieno aika, että, niin, että siihen aikaan kun oli reporari, niin oli ihan sama tilanne, että oli puolueen lehdistöä. Ja, tota, ja, kyllä, mikä niin mä en ihan väärin muista, esimerkiksi sosiaalidemokraattiset lehdetkin välillä rupesivat jo, rupesivat jo sormea, että ei, ei tuommoisia ohjelmia ylän yle Että edetään kuitenkin demokratiassa. Oliko sitten sanomalehtipuolella, jos miettii vaikka Helsingin sanoma tai Uusi Suomi, niin oliko ne neutraaleja? Vai voiko sanoa, että ne olisit kääntynyt johonkin suuntaan tuona aikana? tai pyrkikö ne jotenkin sitten, sanotaan vaikka, että Reporadio, Yleisradio selvästi meni vasemmalle, niin pyrkikö vaikka Helsingin Sanomat ottaisi jonkinnäköistä vastakantaa, että no hei, meidän täytyy sitten vastapainoksi tuoda enemmän tätä porvarinäkemystä? Joo, siis on Hesari ollut ihan viime vuosikymmenen saakka, niin on ollut siis... Enemmän tietenkin porvarillinen kuin, kuin mutta nyt tietenkin uudet tuulet ja uudet toimittajat sukupolvet niin on muuttanut vähän politiikkaa, kautta. Sanotaan edelleenkin semmoista hyvää, hyvä, hyvä määritelmä Hesarista, että pääkirjoitukset ovat polvallisia, mutta uutiset saattavat olla jotain muuta. Eli tota, onhan se Erkon suvun se Hesarin perintö ja perintö, niin hyvin tota, isänmaallinen ja porvarillinen ollut. Ja tota, nyt on sitten liberaalimmat suunnat ihan tietenkin tulee, kun yhteiskunta muuttuu, ihmiset muuttuu. Ja eikö Mu Kekkonen ja Hesari ollut napit vastakkain aika monesti? Oli. Ja Uusi Suomi. Ja, siis Uusi Suomi oli koko uusi päälle. Että tämä nimi, nettisivusto Uusi Suomi, on ostettu ei pidä sekoittaa siihen. Tai niin, niin ei, ei ole sama. Ja. Nyt on verkko tuon kokoomuksen niin. tänä päivänä. Joo. Miten sitten, no Reporadion päättyminen, miten oli nämä radiovaalit, niin sanotut radiovaalit 1970 ja oikeastaan nappasi voiton, niin miten tämä Reporadion aika sitten päättyi ja mihin suuntaan yleisradio sen jälkeen lähti kehittyä? sitten Ehdotettiin pääjohtajan paikalta 69. Ja hän siitä 70 radio, radiojohtajaksi. Ja pääjohtajaksi tuli Erkki Raatikainen, SDP entinen puolussihteeri. heti tiukasti se he pysyi niin tota, valvonnassa. Ja tota, se lähti vähän, vähän tuota, tasapainottumaan se ohjelma, toiminta. Traatikainen oli tämmöinen maltillinen sosiaalidemokraatti, sanotaan näin. Ja sitten myöskin kun, kun tota, oikeisto, keskusta oikeistovoimat oli eduskunnassa vahvistunut vaaleissa, niin tota se auttoi sitä. Silloinhan se poliittinen paino, paine oli erilainen kuin nyt, että, että oli jatkuvan poliittisen keskustelun kohtaa. Mutta vastauskysymykseen taas, niin, niin tota, sanotaan, että omatoiminta neutralisoitui ja, ja tasapainottui, kyllä vähitellen. Mutta tämä viestintäpoliittinen kamppailu jatkui niin radiossa kuin koko kentässä, niin ihan voi sanoa tuonne että, ne otetaan tuommoinen aikana neuvostoliiton kaatumiseen saakka. Et sitten kun tämä idän niin kaikupohja oli poissa mm. ja kommunistien kotipesä oli vähän sekaisin, niin jos näin voi sanoa, niin silloin tämä tota, tää, tää Ja se, mikä on merkittävää tässä, niin, niin, kun puhuttiin, että Ylellä oli monopoli pitkään lähes noin vuosia, niin tota, internet tuli 90-luvulla. Ja nettihän niin rikkoi sitten kaikenlaiset viestintämonopolit. Et siellä alkoi sana kulkea niin vapaasti, että ei, ei, niitä pystytty enää sitä pystytty estämään. Sanoisitko että Neuvostoliiton kaatumisen saakka poliitikot käytti merkittävää valtaa sen suhteen, millaista ohjelmistoa yleensä esitettiin? Niin paljon kuin pystyivät, kyllä. Joo, että kyllähän tuota, neuvostovastaisuus tai, tai epäkorrektisuus itänaapuria kohtaan, sitä nostettiin esille ainakin vasemmiston piirissä. Ei, ei niinkään keskusta mm. ja Ja sitten 70-lukuhan, eikö se ollut tämmöistä heikkoja hallitusten aikaa? Eli meillä hajoili hallitukset paljon. Oli jo hajollinen eduskuntakin jo, jo mm. tota, 70 vaalien jälkeen, Kekonen hajotti, presidentti pystyi sen tekemään siihen aikaan. Niin Eduskunta on vuonna 72, mutta se ei auttanut mitään, niin oikeasta vasemmista ei muuttu. Ja hallitukset oli semmoisia kahdesta kuukaudesta alle siis niitä oli paljon tämmöisiä hallituksia, jotka kaatui sitten johonkin maidon tai korpun hinnan johonkin ihmeisen keskustelua kun vaan haluttiin kaataa hallitus. Mutta tuosta voi päätellä sen, että jos hallitukset on ollut heikkoja, niin silloin sitä valtaa on ollut presidentillä suhteessa enemmän. Niin jos... Ja olikin, että presidenttihän tuota 70-luvulla nimitti hallituksen. Siis ihan silloin vielä, että Koiviston aikana vasta sitten rupesi, tota, tai sitten muutettiin valtiosääntöä myöhemmin, että pressa on nyt mitä on tällä hetkellä ulkopolitiikan. Mutta myös tuosta johtaa sen, että presidentin vaikutus yleis- siihen, millaista ohjelmistoa yleisradiossa esitettiin, niin se ei välttämättä ollutkaan ihan vähän ei niin 70-80-luvullakaan, vaikka se Reporadion aika. On ei ollut joo. Ollut. joo. Otettiin kantaa tosi paljon ja tota, pyrittiin vaikuttamaan myöskin mm -hmm. toimittajan rekrytointeihin, ketkä niitä tekee. Joo. Niin. Ja tuo on itse asiassa laajemminkin mielestäni ihan mielenkiintoinen kysymys, että mikä se Yleisradion rooli, rooli tulee olla. Ja yhtenä esimerkkinä nyt tässä sitten taas viime vuosilta ottaa, niin siis tämä koronapandemia, niin siinä aika, voisin sanoa aika vahvastikin, ja etenkin ne alkuajat siinä, niin Yleisradiohan toimii pitkälti vaan tämmöisen hallituksen tiedotuskanavana. Mm. Ei niinkään, että olisi ollut kriittistä journalismia, niin. Sitten se ajatus siitä, että itse no minkä kokoinen yle meillä tulee olla ja mikä se ylen tehtävä tulee olla, että tässä on, näkee useitakin ikään kuin malleja, no nykyään meillä on aika iso yle ja sitten ylen tehtävä on tuoda eri näkemyksiä esille. Ja tosin on siellä yleisradion laissa on taidettu kirjoitakin siis ihan tämmöisiä edistää yhdenvertaisuutta ja niin kuin tämän tyylisiä. Mm. Periaatteessa tämä siis onkin poliittisia ikään kuin suunnan... suunnan suuntaan antavia siitä, että millainen yleisradio tulee olla. Mutta sitten toinen vaihtoehto tavallaan, että mitä meillä olisikin pienempi yle, vähemmän julkisia varoja syövä yle, ja sitten typistettäisikin se ihan sillä, että okei, no tämä on nyt lähinnä sitten vaikkapa pelkästään uutis, ja sitten enemmän jopa semmoinen hallituksen ja eduskunnankin jonkinnäköinen tiedotuskanava, että sitten jätetään enemmän tilaa ja kriittiselle journalismille ja kriittiselle lehdistölle. Toskin tos vaan että on pari eri mallia, niin mitä ajatuksia herää tästä yleisradion roolista noin niin kuin yleisesti Suomessa? No mä luen tästä Reporadio-kirjasta täältä takakannasta, kuka oli ennen kirjoittanut, niin tota, tämä loppulauseen, että mm. tai siis kaksi lausetta, että että tästä on mylläryksestä voittajana selviytyi parlamentaarinen demokratia. Nyky nykyisessä mediamaailmassa Repolario on vain tunkkainen painajainen. Kriiseistä huolimatta me on säilyttänyt asemansa maamme tärkeimpänä sähköisenä tiedonvälittäjällä, sirpaloituneessa ja viihteellistyneessä mediakentässä. Kyllä sitä mieltä on, että ylellä pitää olla vahva niin kuin tämä kansallinen asema. Ja se, meidän u- on yleensä, jos niin korona oli hyvä esimerkki. Että itse kun mä oon Intissä ollut tuo tiedotuskoulutuksessa aikoinaan, siis TK, niin tota, tuli mieleen, että siellä on niin tapahtunut tämmöinen pienoiskoossa tämmöinen kriisiajan tiedottamisyhteydenpito eli meidän päätoimittajat ja, ja valtiovallan tiedottajat, valtioneuvoston kanslia varmaan. On saattaneet olla, tämä on ihan olettamus yhteydessä, että nyt pitää olla tarkkana, että tämä on tämmöinen iso kansallinen asia, ettei porukka vauhkoonnu ja kaikki menee hyvin. Samaa samaan tapahtuu, jos tulee kriisitilanne, Niin, että kyllä Yle on tota, tärkeä kansallinen viesti, ja semmoinen pitää olla, ja sillä pitää olla budjetti. Mutta sitä pitää kohtuilla valvoa, ettei se pesily, niin kuin vähän on minusta tapahtunut jo, tämmöinen agendajournalismi. Siis että, että esimerkiksi ei yleensä uutistoimitus voi hirveästi ruveta ottamaan kantaa niin kuin politiikan isoisuuteen. Siis että ei, ei niin että hallitus on väärässä ja oppositio on oikeassa, niin kuin oli nyt vaikka Marinin kaudella tai nyt Orpon kaudella. Niin... Että... Ja sitten se vanha juttu reportagioissa, se oli ihan huipussaan. Ketä valitaan haastateltaviksi? Ketä asiantuntijoita kuullaan? Mitä lähteitä käytetään? Ja miten jutut rakennetaan sitten eri Että olihan yleensä, että mä hyppään tähän, sisältöä vähän, niin onhan siellä, se tietääkin, muun muassa Viio on sitä selvittänyt aikaa, siellä oli toimituksen listoja, että ketä saa haastatella ja ketä ei saa haastatella. Että tätä pitää valvoa jatkossa, että siinä on mun mielestä media ja, ja poliittiselle semmoinen niin hyvä on aihe, vaan yrittää selvittää, että, että tota, ohjaa, ohjaavat erilaiset agendat liikaa toimittajien työskentelyä. Se on siis tieteellistä työtä, sitä pitäisi tutkia ihan yliopistotasolla. Mutta yllä tarvitaan. Ee, ei niin paljon viihteentekijänä. että mun mielestä kaikenlaiset erilaiset... Öö, selviytyä ja sohvaperhoit ja vastaavat, niin ne kuuluu mun mielestä kaupallisille kanaville. Ja yle kuuluu enemmän uutiset dokumentit. Ja sitten kansallisten tapahtuminen, ja radioon. Että se raha, joka yle saa, niin pitäisi käyttää tiiviimmin. Että niin kuin sä mainitsit, että ei pidä kilpailla kaupallisen tarjonnan kanssa valtionyhtiöön, vaan keskittyy siihen olennaiseen tiedon valit. Jep. Toki yksi ajatus voi olla, että jos mitä vähemmän löysää rahaa, niin sitä vähemmän tilaa erilaisilla agendoilla on pesäytynyt, kun paikko keskittyy vaan siihen ytimeen. Mm, ja sitten tietysti tuossa on sekin, että toimittajakunta, nehän Suomessa saattaa hyppiä kaupalliselta ylelle ja to toisinpäin. Mm. Ja se on tavallaan se sama porukka ihmisiä, joka sitten usein työskentelee, oli se sitten Maikkari tai Yle tai Iltalehti mm. tai Helsingin Sanomat. Ja Okei, pääkirjoitustasolla päätoimittajat, mutta sitten kuitenkin niissä jutuissa se on se toimittajakunta, kenen kädenjäljestä ja kynästä se tulee se juttu, niin heidän sitten se arvo- ja ajatusmaailma niin on aika merkittävä myös siinä, niin. että tosiasiallisesti, tosiasialliset, se näyttää se Ja tietenkin voi sanoa, että kun on paljon toimittajia isossa talossa, niin siellä saa, pitääkin olla eri lailla, eri lailla ihmisiä, mutta, mutta kaiken kaikkiaan, niin kun tämä agenda agendajoulaismiin kytketään vielä median keskittyminen. Emme sanomaan osakysti omistaa suuren määrän paikallisia maakuntalehtiä ja, ja moni muukin sitten, Alma -Media tai keskisuomalainen, se on hyvinkin keskittynyt ja siitä on aika vähän puhuttu meillä, että, että, vaikka meillä onkin NS monipuolinen lehdistö, niin se on kyllä aika keskittynyt omistukseltaan. Ja Sanomassa ja Almassakin taitaa molemmissa olla Herliinit yhtiä suurimpia omistajia. Niin, joo. Siis molemmissa on. näissä kahdessa ikään kuin pääkilpailijassa. Niin. Et siellä, siellä saa teoriolle paikka. No on kyllä joo. Mitä, mitä noista Reporadion vuosista, niin jos miettisi, että mitkä on sitten ollut isompia oppeja, mitä sieltä voisi ottaa? Ja semmoisia, mitä ikään kuin Suomen kansallinen poliittinen historia viestää historia voi tuosta ottaa ikään kuin mukaan ja semmoisiksi opeiksi, että mitä vältetään jatkossa? Kyllä. Repulariosta pitää tai siitä tiedosta, mitä mä siitä, on, niin ja ohjelmiakin löytyy ylän arkistoista jonkin verran näitä. Mä oon niitä itsekin katsonut, kun mä teen tätä kirjaa. Se okay. tämä varoittava esimerkki siitä, että ei minkään poliittisen suunnan tule niin kuin antaa vallata muita kuin puoluemedioita. Siis jos on puolue lehti, vaikka on tiedonantaja tai sitten on toinenkin hauska niin taudinkantaja, niin tota, tai hauskampi, niin tota, ne on puoluejulkaisuja ja sillä siisti, mutta sitten kun on näitä valta, niin sanottua valtamediaa, Hesari, isot maakuntalehdet, aamulehti, Tullu Sanomat ja, ja tota, MTV ja ja isot radiokanavat ja vähän pienemmäksi, niin, niin tuota, pitää vetää sitten sille, että jos on niin kutsuttu yleismedia laaja, laaja tai tämmöinen valta, valtamedia, niin tuota, e, sen pitää palvella hyvin laajaa lukiokuntaa. Tai sitten pitää selvästi perustaa joku, jonkun aatteen lehti, vihreä lehti tai tai punainen lehti, tai mikä vaan. Et tota, tietenkään me ei voida, meidän lainsäädäntö ei onneksi, mutta tässä suhteessa se on vähän, olisi toivottavaa jotenkin, niin ei estä, voida, me voidaan perustaa tässä mikä lehti halutaan, kunhan se ei rikollakia, sen nimi tai sisältö tai muuta. Mutta että monipuolisuuden säilyttäminen lyhyesti sanottuna, ja moniarvoisuuden säilyttäminen, ja demokraattisten periaatteiden kunnioittaminen. Siis tämmöinen. Ja sanapapaan. Että sitä pitää valvoa, koska ei se ole itsestäänselvyys. Kyllä meillä kaikkien medioiden sisällä on tietty ripausanarkismia. anarkismia. Mitä tarkoitat? Pää päätoimittajat vaan valvoo hyvin ja meillä on hyviä, hyviä toimituspäälliköitä ja päätoimittajia. Että sanotaan vaikka NATO-jäsenyydestä olisi varmaan useampikin toimittaja halunnut kirjoittaa kriittisiä juttuja. Silloin kun se prosessi oli kuumimmillaan. Mutta että viittasin aikaisemmin siihen, että varmaan päätoimittajien piirissä on tämmöinen äh, äh, yhteisestä päätöksestäkin tämmöinen kriisitietoisuus kasvanut, että ei, ei lähdetä revittämään mitään vastakkaisia juttuja tässä, että saadaan tämä homma päätökseen. Mutta vastaisuuden osalta niin, niin tota, se on vaikeaa, jos mä olisin nyt vaikka sitten Hesanin päätoimittaja, niin tota, mitä mä pidän siellä, onhan siellä ollut kulttuuritoimituksessa pitkään. Ja tämän, jos mä sanon tämän näin, henkilö, joka on asunut pitkään Ottaville Kuusisen säätiön omistavassa asunnossa, niin onhan siellä näitä soluja. Soluja täällä medias edelleen. Ja tietääkseni Otto Velikkuusen sääntö on olemassa vielä. Että sitä ei kai kukaan onnistu lakkauttamaan. Niin, tämmöinen siis vaan, että kaikissa medioissa on kaikenlaisia ihmisiä. Ja sitten päätoimittajakunnan niin pitää, pitää pitää huolta, että ne, se oma media pysyy raiteilla. Sanoisitko että Reporadion perintö Yleisradios elää yhä? Että onko siellä ne jäänyt jotain osia siitä Reporadiosta elämään? Mm. Joo, kyllä ehkä yleensä uutistoimituksessa. Siellä on kyllä, kaikki taitaa olla eläköitynyt jo. Niin kuin meikäläisen ikäluokkaa nuoremmat silloin. Niin. Mutta että... Mm. Tai henki, elääkö se? Kyllä se, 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 se elää myös, siis tämä henkihän elää myös vaikka Hesarin toimituksessakin. Siellä on vielä niin kuin tämmöisiä sen ajan perillisiä toimittajia ja sitten molemmissa yleissä myös. Niin se on tuota, mutta toisaalta se ei ole sen kummempi enää Reporanion henki, vaan se on sitten ää, poliittinen henki. Että nimeämättä mitään puolueita, mutta Reporanion henkehän oli vasemmistolainen. Henkeeni, että, että ehkä sitä tämmöistä puna, vielä esiintyy. Mutta mitä siihen sitten, me ollaan demokratiassa, mutta että ei tietotusväline voi lähteä tietenkään yhdelle niin Mutta esiintyy vielä. Hmm. Sanoisitko että kotimainen mediakenttä yleisesti ottaa vasemmalle kallellaan? Nyt lainaan tutkimusta, joka tehtiin pari vuotta sitten toimittajien keskuudessa. Nyt ei ole mutta se on jostain löytynyt. Niin tuota, sen mukaan to, median toimittajista oliko se 65 prosenttia tai sitä luokkaa. Näki itseensä vihreän vasemmisto et jotain sillä välillä. Siis tämmöiseksi niin kuin, mutta se on vain just tutkimus. Mutta kyllä mun mielestä sanotaanko, että koko maailman mediaahan niin kuin hallitsee tämmöinen nämä yhteiset isot asiat, ilmastonmuutokset ja muutos ja, ja sitten tota, tämä pakolaiskysymykset, kaikki tota, energiaa ja, ja se on johtanut siihen, että toimittajan pitää olla niin kuin ennen sanottiin tiedostava. Eli toimittajan velvollisuus on seurata näitä isoja kysymyksiä ja sitä kautta tullaan sitten Suomeen. Tähänkin pitää seurata näitä samoja asioita ja tota, ja jotta toimittaja voi siellä pressikuvilla säilyttää kasvonsa, niin kyllä hänen täytyy tuota, olla mieluummin viivan vähän vasemmalla puolella kuin oikealla puolella. Että tää on tämmöinen, mä uskoisin, että journalistien piirissä paine olla esistyksellinen on suurempi kuin olla konservatiivinen. Joo, toi kuulostaa kyllä ihan uskottavalta ja ihan kaikkien niiden havaintojenkin perusteella, mitä itse on tehnyt, niin voi siinä hyvinkin olla tuommoista. Ja itse ajattelen, että journalismissa kyllä se yksi ikään kuin motivaatio, jopa hakeutuu alalle, pitäisi olla se, tai ainakin jos itse tekee journalismia tai näin, niin siis se, että just jos on joku vallitseva totuus, niin lähtee oikein sillä innolla penkomaan, että Onko tämä nyt varmasti näin, mikä mm -hmm. voisi ollakin se toinen Puoli, mitä ei nyt sanota ääneen. Että se on vaikka ilmastonmuutos, niin että ollaanko me vaikka reagoitu liikaa ilmastonmuutokseen, onko se liian niissä poliittinen huoli, mihin se perustuu, kaikki tämmöiset. Mutta tämä mitä sanot, jos sä sanoisit että julkisesti. Nyt mä sanoin se julkisesti. Niin, <laughs> niin, mutta jossain tota, hirmufoorumilla, niin tota, ei tämä hyvä foorumi, mä sitä ollenkaan. Erittäin hyvä. Mä oon, te mä oon tehnyt ohjelmia katsomaan. Niin tota, niin, niin. Se on ihan sama kuin sanottaisiin, että tämä on rasistista puhetta. Siis että meillähän on semmoinen keskustelukulttuuri, että jos, jos käyttää, tämä nyt on jos käyttää jotakin kriittistä sanakäännettä ilmastonmuutoksesta, niin pyritään, etkö sinä usko ilmastonmuutokseen. Tai tota, samahan on rasismi, että jos puhutaan maahanmuuttajien ongelmista Suomessa, kotoutumisen ongelmista niin pitää valita todella tarkkaan sanansa, että jos julkisesti puhuu. Niin tota, että he heti tule rasittelemaan. Että arvostele sitä maahanmuuttajia, että ei kunnolla. Ja tämä on se ongelma, että jos sä lähdet, kun sä sanon, että sä lähdet oikein avoimin mielin tutkimaan jotain. Ei. Niin joku leimakirves heilahtaa heti jostain. Niin, toi, ei, ehkä. Niin, niin ehkä. Mä en ole itse ainakaan vielä, mä en ole kokenut tota itse, vaikka mielestäni kyllä puhun ihan ka, kaikki jutut ääneen, mitä tekee melkein mielekin sanoa, että et tota, ehkä onneksi niin mulla ei sitten olekaan mitään niin radikaaleja ajatuksia päässä, että Joo. niitä saan sanomalla sitten joutuisi johonkin tota, julkiseen jokin avaruuden ulkokehälle, missä sitten ei pääse ikinä tota, pidetään jonain, jonain tota, hörhänä sitten vaan sen jälkeen. Mutta jos oli mielestäni hyvä, että tässä kirjankin alussa olit itsekin kertonut avoimesti, että se sun näkökulma näihin on just oikeistolainen. Mm -hmm. Että on sinänsä, että tavallaan sanokkaat että olisit joku objektiivinen totuus pelkästään tässä. Miten saat uralla itse työskennellyt vaikka missä Yleisradiolla, Sanomalehtien liitos, Helsinki Televisiossa ja Maikkarilla, Suomen paikallisradio mm -hmm. paikallisradioliitos, täällä on luotettu näitä. Niin, tota, miten sun, tai mikä oikeastaan sai sut kiinnostumaan tästä Reporadiosta alun perin tämmöisenä tutkimuskohteena tai kirjan aiheena? Joo. Tai kumpusko se omakohtaisista kokemuksista ihan siltä ajalta vai tuliko sitten myöhemmin jotain muita innoittajia? Jotka... Että... Se lähti niin, että olen tehnyt mun työn tota, lisäsiä työni aikoinaan. Niin, tota kokouksen radio- ja televisiopolitiikan synnystä. Ja tota, mä aika pitkään vielä mietin, että mä väittelen aiheesta, mutta sitten mä päätin, että musta ei tule yhtään parempaa ihmistä, vaikka mä olisinkin tohtori. Niin toisin mä päätin, että mä teen tästä aihepiiristä tämmöisen vähän raflaavamman kirjan, että päädyin sitten tähän kirjaan ja tämän tohtoriopiskelun sirkseen. Eli se lähti täältä tästä mun tutkimusaiheesta varmasti. Ja voi olla, että joku jossain, jossakin ravintolapöydässä on sanonut tästä. Jotakin mainin, Nyt mä en tätä idean äitiä tai isää muista. Kun itse just työskentelin media-alalla, niin oliko myöhempinä vuosina sitten niin media-alalla, oliko tämä reporadio edes mikään käsite, mistä puhuttiin, vai onko tämä sitten tullut myöhemmin ikään kuin kuvaamaan sitä aikaa? On, on kylläkin. Kyllä se sen tuntee. Ehkä ei enää sun, sun ikäpolvi, mutta, mutta, vähän, vähän vanhemmat tuntee. Ja, ja, löytyyhän se tuolta median, median tota, mediasarastosta kyllä, jos katsoo. Mutta että... ei nykyään enää. Se on, se on semmoinen, niin kuin tässä on puhuttu, että se on yhden ajan yksi ilmiö, mutta siitä on paljon opettavaa uskoisin. Niin kuin, ettei tämmöisiä, mm -hmm. nimenomaan valtamediassa, ettei nyt sitten Yle tai Hesaria kaappaa joku Hesirian kompleksi. Niin kuin mainitsit, tai todettiin, että nämä on aika keskittyneitä nämä mediatalot. Yep. Ja nythän meillä on ollut uutisista voinut lukea, että Maikkarikin on isossa vaikeuksissa, joka kyllä. on ainoa yleisradion lisäksi, joka esittää säännöllistä uutistoimintaa Suomessa. Niin se, kyllä mä itse näen sen aika isona huolena, tai toivon, että Maikkari selvii just sen takia, koska kyllä mä näen sen tärkeän, että on TVn puolellakin, vaikka TVn kuolemaa muutakin aina povataan, mutta että olisi kahdet uutiset. Että olisi ne yleisradio sitten sen lisäksi jotkut muut. Niin ja tähän liittyy se, että tähän, tässä kirjassakin varmaan ja muuallakin on käsitellyt. Niin tota, mä olin itse MTVssä silloin, kun näitä uutisia MTV puuhasi Ja tota, mä olin siellä ohjelmapäällikön toimistossa, toimistopäällikkö, ja tein näitä ohjelmakarttoja, siis ohjelmasuutta. Mm. Niin tota, silloinhan oli hirveän riitä juuri yleisradion hallintoelimissä, ja eduskuntaa myöten, että ei voi mikään tämmöinen kaupallinen uutislähetys tulla joku rinnalla. Se oli ihan niin kuin sanottiin ihan ääneen vielä, että sehän on vaan, suurpää suurpääoman uutiset ja kaikkea muuta. siitä käytiin aika kova tsemppi ja, ja keskustapuolueen edustajat silloin käänsi ja, ja tota, kääntyi kannattamaan ja RKP lisäksi. Niin tota, niin, niin. Mitä vuotta Kuutisella. tämä siis oli? 80-luvun vasta. Jep, siihen asti yhli, niin. yksillä uutisilla. Joo, ment. Joo, ja sitten pitää muistaa, että erä, y pari vuotta, kun tuli TV2 Ylölle, joka oli aina sitten ensin oli vain TV1. Niin se monopolihan oli tosi syvä, oli vain TV1 koko maassa ja sitten Ylen radiokanava. Vuotsinkielinen, sitten tuli TV2, niin, mutta osan aikaa, pari vuotta muistaakseni, niin Ylen uutiset lähetettiin samaan aikaan molemmilla kaavilla. Että ne varmasti tuli nähdyksi. Se, se on minusta niin monopolin semmoinen kukkanen oikein. No joo, todellakin. Että ei muuta voikaan katsoa niin. Mutta että... Tuosta näistä kokemuksista mainitsinkin, että MTVssä oli, mutta mä olin tosiaan, niin, semmoinen, sen verran tätä, kun totta, tämä liittyy tähän mediakenttään, niin mä olin Helsingin televisiossa nuorena Se oli Helsingin kaapelitelevisio ensiksi. Ja, ja sitten menin Helsingin televisio Oy. Mä olin siellä ohjelmapäällikkö neljä vuotta. Ja sitten hän Salmat sen otti haltuunsa ja teki siitä kaapelitoimintaa. Sitten mä olin Mainitsinkin sen Ja yleensä olen ollut freelancerina aikoinaan. Ja tota, Sanomalehtien liitossa olen tiedotussihteeri, niin Sanomalehtien julkaisija tota, tämä on niin pitkä, että tässä menee koko ohjelma aika. Paikallisella liitossa olen toimitusjohtaja silloin, kun nämä radiot aloitti toimintaansa. siinä aikana saatiin hallitukselta toimiluvat paikallisradioille. Ja sitten mä olin vielä liikenneministeriössä neuvotteleva virkamies viestintähallinto-osassa. Nykyinen liikenne, ja Niin viestintähallinto-osastossa tota, ne, Että mä muun muassa esittelin Suomen ensimmäiset paikalliset radiotoimivat sitten, kun ne Tämä on itsekin huai. No, on monelta kantilta on tullut nähtyä tämä media. On tullut, kotimainin. ja liittyy sitten tota, tähän pohdintaan, että mitä tässä pitää oppia ja ottaa huomioon. Että tota, ainahan media tulee olemaan tavalla tai politisoitunutta. Kyllähän kun aktivistit aloitti Suomessa toimintansa itsenäisyyden saamiseksi, niin tota, silloin painettiin Ruotsissa vapaa sana free ja uus Lehtistä, jota painettiin ja tuotiin veneellä Suomea ja jaettiin täällä. Ne Santarvit takavarikoivat niitä, kun kirkisivät. Et onhan, tota, onhan, se tota, sanavapaus tärkeä, mutta isoin osa, medioiden osalta tulee olla tarkka. Että ei tapahdu mitään, joka johtaa sitten kansallisesti jo merkilliseen tilanteeseen. Että jos tulee vaikka vain Maikka, niin ostaa joku Möönokin mammuttiyhtiö, mm. niin tota, rupeaa lähettämään, mitä sattuu täällä, niin se on aika vaarallista kansallisen identiteetin kannalta. Jep, ja siis toi, että sitä median poliittisuutta ei varmaan ikinä pysty estämään, mutta se, minkä pystyy estämään, on se monopolitoituminen. Niin. Eli pidettäisiin huolta, että no, okei, okay, se on poliittista, mutta ainakin olisi monipuolisesti eri medioita. Joo, hyvä. No näin. Että aika näyttää, mutta tämä Markkari on hyvä esimerkki meillä nyt siitä, että mihin suuntaan ollaan menossa. Sehän jo Mä taisin kirjoittaa Hesarin mielipidekirjoituksen silloin, kun MTV myytiin tuonne Bonnierille. Mm. Että suomalaista sananvapautta lähtee nyt osa ulkomaille. Että se sitten on lähdössä vielä pitemmällä MTV. Joo, ja kun ei kotimaisia ostajia ole, ei täällä ole valitettavasti niin paljon, että ei on, lähtisi tämmöistä kriisiyhtiöä pelastamaan kukaan oma, omaan pussiin. Niin... Niin. Mutta joo, hei, musta tuntuu, että meillä on tässä aika hyvä paketti, joten mä sanon tässä kohtaa kiitos Jarmo haastattelusta. Kiitoksia, oli mielenkiintoista keskustella. Joo, ja kiitos katselijoille, kuuntelijoille ja panka kommentteja, mitä ajatuksia teillä heräsi näistä teemoista. Me nähdään sitten seuraavan jakson parissa. Momoi!